Mä oon ottanut tätä pakettia 3 kuukautta. Ja nyt vihdoin, linnut, mä toin teille uuden pahvilaatikon syötäväksi. Eli mä tilasin tän 3 kuukautta sitten. Itse asiassa vähän päälle 3 kuukautta sitten. Se on mikkiständi. Tuus nyt sieltä. Tätähän mä tilasinkin sieltä. Hökälä trollaa tän ASMR-momentti. Koska tän mikin mukana tuli tämmönen standi. Ja tää on ihan paska, koska se on koko ajan tiellä. Siis kun yrittää niin striimata, jos mä striimaan Alisen kanssa, niin se on tässä, se on hiiren tiellä. Jos mä striimaan yksistään, se on tässä, se on näppäimistö ja hiiren tiellä. Ja sit tää johtokin on keskellä pöytää. Niin kohta se ei enää oo. Kattokaa nyt kuinka professional tommonen. Eli nyt, kun mä geimaan, tässä ei ole enää mikkiä tiellä. Ja mä tiedän, että tää on vitun sotkunen, mutta tää on tämmönen creative chaos. Sitten kun me halutaan tehdä jotain mikillä, me vaan vedetään se tähän. Boom, se ei ole vieläkään tiellä. Jos mä haluan puhua Alisen kanssa, mä vedän sitä vähän tänne päin ja se ei ole vieläkään tiellä. 5/5, hyvin toimii. Linnut sai tämmösen uuden kurkkujutun. Onko tökälle 5/5, kun se pitelee kurkkua paikallaan? Ykällä oli heti hirveet paineet, kun sen pitää nyt keksiä, miten tuon saa tiputettua lattialle. Eiks näin oo, Ykä? Ootko sä sitä mieltä, että se pitää tiputtaa lattialle? Se on muovia, Hökälle. Sun pitää ottaa siitä kurkusta kiinni. Siitä vihreestä. Noi. Mä kävin Toijalan juna-asemalla ja tiputin mun OnePlus 5T:n lattialle ja se sanoi näin. Mä oon kyllä tiputtanut tän varmaan 1 000 000 kertaa, että yllätys, että se vasta nyt hajos, mutta 5/5. Mikki on vieläkin ilmastointiteipilläkin, kun ei mulla ollut standia. Katsokaa! Chicken salad! Chicken salad! Very healthy. Me siivottiin täällä tänään. Tässä on se uusi standi. Se on tosi siisti, kun se menee ylös ja alas. Siinä on tietysti Metsin 3-näyttöä ja siellä on näppäimistö, hiiri, siellä on mun kone. Siinä on mun sänky, joka on sekasin. Siellä on siisti kettupaita. Tää on oikeastaan vaan videoiden ja striimien taustan takia, että täällä on tämmösiä pehmoleluja, niin on kivempi kattella. Ja täällä on linnut. Mä oon Ykä aivan positiivisesti varma, että se, kuka tiputti sen kynttilän lattialle, olit sinä. Mä tiedän sen 100 varmaksi. Se olit sinä. Tiedättekö, mitä rakkaat lapsoset on selvinnyt? Mulla menee mun vanha pankkikortti vanhaksi ensi perjantaina. Ja mä olin silleen, että missäköhän minun uusi pankkikorttini viipyy, jonka tilasin reilusti yli kuukausi sitten. Ja silloin kun me oltiin tilaamassa sitä, niin niillä oli ongelmia, koska mun etunimi on liian pitkä, niin se ei mahdu siihen korttiin. Sitten ne oli vaan silleen, että joo, että kirjoitetaan tähän J.K. Aaltonen ihan sama, että ei ole ikinä ennen käynyt näin, että jonkun etunimi on ollut niin pitkä, että se ei mahdu pankkikorttiin. Mä en sit tiedä, miten mun etunimi mahtui mun vanhaan pankkikorttiin. Mut ihan sama, ne ei saanut sitä tilattua, koska se ei mahtunut siihen pankkikorttiin. Siis se tilaus ei ole lähtenyt ollenkaan. Et johtuuko tääkin, että se tilaus ei ole lähtenyt ollenkaan siitä, että mulla on liian pitkä etunimi. Ulkona on luntaa, siellä on linttakeli. 5/5. Te tykkäsitte siitä edellisestä Mondio-videosta, minkä mä kuvasin, niin me tehdään nyt tämmönen uusi. Mä kerron teille taas siistin tarinan. Ja meillä on tänään tämmöset hienot pinkit. Tässä on sydämiä, se nyt ei näy kunnolla, mutta tämmöset tosi siistit tumput pitkä. Mä en tiedä, ostiks mun äiti nää jostain vai tekyykö se ite, mutta meillä on tämmöset, ettei tulisi kylmä, koska täällä on kylmä. Vihdoinkin se talvi tuli. Tänään, vaikka ajellaan nyt ekat kilsat taas niin kuin mummo, niin kuin joku siellä kommenteissa sanoi, mutta jos auto on kylmä, ensin me annettiin sen lämmitä sillä välin kun mä pyyhin noin lumet pois tuolta, joku pari minuuttia, minuutti pari. Ja ekat ajot ajetaan ihan pikkusilla kierroksilla, kunnes toi lämpömittari nousee, ettei me paskota mitään tai niin, moottori ei tykkää kylmänä huudatuksesta. Niin sen takia ajetaan kuin mummo alle 2000 kierrosta koko ajan. Mä kerron teille tänään semmosen tarinan semmosesta mummosta, joka asuu itse asiassa tossa aika lailla meidän naapurissa, kun tää on Valkeakosken huonon puolen hyvää aluetta. Niin kuin missä on kaikkia tommosia riviä omakotitaloja. Täällä on, niin kuin täällä edessäpäin on tämmösiä nistikerrostaloja, kun tää on sointula, mutta me asutaan täällä niin kuin hyvällä puolella. Kaikki yleensä on tosi mukavia. Täällä on paljon koiranomistajia ja
kaikki on jotenkin niinku tosi mukavia, olavia, kun lenkittää, tulee yleensä vaan rapsuttaa sitä, mutta sit tossa asuu semmonen mummo, joka ei yhtään tykkää olavista. Ja mä en voi ymmärtää sitä, kun olavi on semmonen, no se on tosi energinen ja kova menemään, mutta se on kiltti kuin mikäkin. Että eihän se niinku pahaa tee kellekään. No mä ymmärrän, että joku voi pelätä olavia, koska se on iso ja musta koira, mutta ei sillä ole niinku mitään syytä. Mutta kun sillä on se sen rivitalon piha ja siinä on sen aita ja sen aidan takana on semmonen pieni niinku nurmikkoalue, mikä mun mielestä se ei oo enää edes sen pihaa, niinku että se ei omista sitä, mut mä en oo siitä varma. Kukaan, joka omistaa semmosia taloja, ei laittanut siihen nurmelle koskaan mitään, niin siitä vois kuvitella, että se ei oo niiden. Ja mä ainakin itse olisin vetänyt sen aidan koko oman alueen ympärille, jos se olisi mun aloitta. Mut kuitenkin, me olavin kanssa, siis oikeastaan ihan pikkusen, siinä on mutka, me mennään niinku maksimissaan 0.5 metriä niinku sen nurmikon päältä. Ja tää oli vielä niinku talvella, et siinä ei ollut mitään istutuksia, oli pakkasta, et ei siinä niinku nurmikkokaan harmitu tästä. Niinku ihan silleen pikkusen mennään siitä niin. Ja sitten se mummo avaa ikkunan ja huutaa, että älkää kävelkö siinä nurmikolla, kun siinä on asfalttia vieressä. Ja mä oon silleen, että okay. En ymmärrä, miksi ketään kiinnostaa, että koukkaistiin pikkusen nurmikolta, mutta enpä kävele tästä enää, en halua suututtaa naapureita. Tyylin päivää myöhemmin tää samainen mummo on sen pihassa niin kun kolaamassa lunta lumikolalla. Ja mä oon silleen, että jahas. Kävellään Olavin kanssa sitten normaalisti ohi. Ja sitten niin se mummo tulee sieltä pihalta, kun se näkee, että me ollaan siinä Olavin kanssa. Se tulee pihasta siihen tielle ja yrittää vetää sillä lumikolalla Olavin yli. Se niin kuin tulee siihen huutamaan, että vie tuo hirviö pois täältä. Ja sitten yrittää vetää lumikolalla sen päältä. Miksi se yrittää kolata Olavin päältä? Mikä juttu? Ei yksinkertaisesti voi ymmärtää, miksi kukaan, niin kuin, varsinkin jos sä pelkäät koiria. Semmonen pro tip ihan joka ikiselle katsojalle. Jos sä et halua, että jokin eläin hyökkää sun kimppuun ja sä pelkäät sitä, niin älä yritä ajaa sen päältä lumikolalla, koska jos eläimiä sattuu, ne voi suuttuu. Meillä on saapunut semmoista viestiä, että Säterin suoralla olisi hyvät linttakelit ja tänne kannattaa tulla. Nyt nimettömät amisbomberit kidnappas mut ja otti kyytiin. En siis tunne poliisin, on turha ottaa yhteyttä. Joku, joka osaa vetää linttaa, näyttää mitä vedetään linttaa. MPV:tin kyydit. V:tin kyydit on ihan hyviä, mutta silloin tällöin vähän enemmän saisi olla vauhtia. Aika luisussa mennään, mutta ei se haittaa. Veeti, mitkä on auton speksit? 1.4 turboahdettu apina mopo. Eli tämmöset mopoautokyydit käytännössä tässä näin. Ai niin, mä oon kokeillut, kun ne on muovista ne etupuskurit. Se on vähän niinku derpin katteet, ei ikinä hajoa. Neliveto. Tää on tää Quattro Audi. Täällä on niin pimeetä, ettei näy, voitte sanoa ihan mitä vaan, niin kyllä se joku uskoo tuolla kommenteissa. Ihan mitä vaan. Kenen toi pösö on? Ei mitään tietoa. Jonne tuli Säterille vetää linttaa, mut meni. Nyt vaihtuu suunta. Miks tässä on noin hyvät nastat? Sori, mä ostin liian hyvät nastat. En mä oikeesti kyllä ostanut niitä, se on edellisen omistajan nastat. Nyt on tosiaan täällä Mondeossa. Mondeo on ammattikuski, sanoo, Mondeo on paska auto, Mondeo on laivoin linttaa. Tää on meidän, mitä ollaan saatu tästä irti. Nyt on ekaa kertaa luistonesto pois Mondeosta. Mitään tuu. Paska auto. Aina hyvä puoli tässä on vaan se, että tässä on enemmän voimaa kuin yksi tuon 1.4 turbovekottimessa siis. Vähän hieman enemmän vaan siis aika silleen niinku samoissa salaisina. Niin. Semmonen. Siinä on 200-300 hevosvoimaa paikkeilla. Just semmoista, 200-300 heppaa. Helposti. Se 2.3 turbo. Vaikuttaa se 3.0 V6. Joo, tää on just se 3.0 V6, mikä on turbotettu ja semmosia muita hienoja amissanoja. Mä itseasiassa just itse kattelin semmoista näin koulussa. Ne on ihan hienoja mondioit. Se on semmonen mondio, millä kehtäis ajaa. Niin. Oi. Rusakko! Mondio gang. Ei, no. Voi.
voi voi. Menee pitkäksi. Joo, rip Mondio, tää on niin lähellä 10 minuuttia, että mä teen tähän tämmösen voiceoverin. Rip Mondio, F meni pitkäksi.